Tervetuloa Sipan jätkepajalle. Tällä kertaa olisi tällainen lyhyt ohje, kuinka modata M54-nokkapassamaan M52-sinkkuvanokselliseen koneeseen. Tai miksei vaikka vanokselliseen M50-koneeseen. Tuplavanokselliseen M52-koneeseen nyt passaa suorilta muutenkin. Ensin kuitenkin kerrottakoon, miksi moinen operaatio kannattaa edes tehdä. No siksi, koska vakio M52-koneen immunokassa on nostoa 9 milliä ja 228 astetta kestoa. M54-P30-nokassa on sitten 9,7 milliä nostoa ja asteet on 240. Eli tämmönen M54P30-nokka on edullinen mieto virinokka M50 tai M52-koneeseen. Vain nimenomaan tämä M54P30-koneen imunokka. Pienempiä M54-koneiden nokat eivät ole sen kummempia spekseiltään. Ja se, että miksi on niin kannattavaa, niin välillä näitä M54P30-nokkia saa eBaystä alle 100 euroa kappaleelta, mikä tekee niistä erittäin edullisia. Välillä toki näkee yli 300 euron pyyntöjäkin, mutta silloin on jo sama ostaa S52-koneen imunokka uutena, kun se ei ole juuri sen kalliimpi, mutta se on vähän ärtsympi. Tästä kulmasta näkee hieman tuota erilaista nokkaprofiilia M54-nokassa. Ja siinäpä näkyy sitten käytännössä, mitä ero on sinkku- ja tuplavanoksellisessa immunokissa. Tuplavanoksellisen ratas on noin 5 milliä pidempi kuin yhdellä vanoksella varustetuissa koneissa. Tuo ratta on saa helposti lyhyemmäksi, kun nakkaa vaan nokan johonkin koneistomolle ja sanoo, että ottaa 5 milliä pois siitä. Mutta homman voi tehdä myös itsekin. Ensimmäiseksi ratas irrotetaan nokasta ja se tapahtuu avaamalla sitä pitävä Torx-pultti. Tämä pultti on todella tiukassa, joten kannattaa laittaa nokka tukevasti kiinni johonkin ennen aukaisua. Loppu viime. Kun pultti on saatu irti, pitäisi rattaan vaan nousta irti, kun sitä vähän kääntelee. Tiukalla sovituksella. Ja tältä se näyttää. Tämän jälkeen laitoin kiinnityspulttiin sovujen mutterin ja kiristin sen niin, että pultti on tiukasti rattaassa kiinni. Tämän jälkeen vaan pultista kiinni penkkiporakoneeseen pyörimään. Ja sitten vain rälläkällä ottaa 5 milliä pois rattaan päästä. Varo kuitenkin ottamasta liikaa materiaalia, että saat vielä pultin kiristettyä uudelleen. Pikkusen vielä siistimistä reunoilta, että vano suostuu asettamaan rattaille nätisti. Ja lopputulos näyttää tältä. Lyhennetty ratas voidaan sitten pultata takaisin nokka-akseliin. Jumalauta, ne on minun!
jos tää on tässä KDFin boksissa. Ei kun boss, tää on se laajakaista muuta. Niin on. Sinuhan on silti. Hitto, mä palaan heti pari käyttöön. Mä pistän sitä letkua paremmaksi. Mm. Sitten, sitten sulla menee siinä... Ja kato. Wow, näissä olisi tämmöinen. Joo. Puuttuu mikä? Se kuula, mitä lukitte tämän niin. Painon. Vitun perse. En löytänyt tälle pultille momenttia, mutta kiristin sen niin tiukkaan kuin sain. Justi sen. Kyllä se siinä pyssy. Ja nyt uuden nokka-akselin ratas on yhtä lyhyt kuin sinkkuvanoksellisen nokka-akselissa normaalistikin. Tämän jälkeen nokka-akseli voidaan asentaa vain paikalleen. Muista vielä vaihtaa kaikki vanoksen osat pultteen myöten vanhasta nokka-akselista uuteen, koska ne ovat erilaisia tuplavanoskoneissa.